Se on viikko. Tasan YKK4567 päivää ja nyt on jouluaatto. Ja itellähän tuli toi muutto tässä kohta ajankohtaiseksi. Ja nyt hyvän mielen tekona ajattelin, että netissä semmoisen paikan tai etsinkin, minne voisi lahjoittaa vanhoja vaatteita. Mulla tuolla tursuu semmosia kuteita, mitä on siis vieläkin tämän muuton jälkeen jätesäkeissä, niin tuskin niitä en rupeen hirveästi kaipaamaan. Niin varmasti menee hyvää käyttöön. Eli pistähän vanhat vaatteet tai tavarat kiertoon ja jollekin muulle. Teekö muu niiden kautta onnelliseksi? Niin muuten hyvää lauantaita. Nyt lähden tänne keskustaa pyörimään katsomaan, mikä siellä olisi meininki.